Tällä videolla tutustumme Japanin driftauskulttuurin osaksi tulleisiin vuorireitteihin sekä temppeleihin että muihin nähtävyyksiin. Tervetuloa Japaniin! Kävimme ensimmäisenä iltana tutustumassa Enoshiman lohikäärmeen saareen. Saaren nähtävyyksiä ovat muun muassa Munkkipyhäkkö, majakka ja uskomaton näköala Tyynelle valtamerelle. Seuraavan päivän ohjelmana oli Kamakuran Kotoku-in Buddha-temppeli, joka tunnetaan suuresta Amida-buddhaa esittävästä pronssipatsaasta. Patsas on ontto ja sen sisälle pääsee tutustumaan, jos on tarpeeksi rohkea ja uskaltaa kontata patsaaseen. Temppeli ei jäänyt ainoaksi, sillä Hasedera-niminen temppeli kutsui luokseen seuraavaksi. Hasederan hienouksia ovat näköala kaupunkiin, patsaat, puutarha ja tietysti temppeli. Puutarhan vesialtaassa uiskentelee japanilaisille pyhiä koikarppeja, jotka ovat jalostettu eri värisiksi tavallisesta karpista. Nämä kalat symboloivat japanilaisille rohkeutta, sinnikkyyttä ja rakkautta. Koikarppeihin liittyy myös legenda, jonka mukaan ne muuttuvat lohikäärmeiksi, jos ne onnistuvat kulkemaan Keltaisen joen vesiputousten huipulle. Legendan mukaan vain rohkeimmat ja sinnikkäämmät kalat selviävät koettelemuksista. Koikarpit omaksutaan myös miehekkyyden ja voiman symboleina. Hasederan jälkeen kävimme tutustumassa Kamakuran juna-aseman vanhaan kellotorniin sekä sen lähettyvillä olleeseen Daikoi-temppeliin, jossa voi rukoilla turvallisen synnytyksen puolesta. Kamakuran juna-asemalla tapasimme paikallisen Paksunokka-variksen sekä metropulun. Kamakurasta palasimme takaisin Enoshiman saarelle, jossa odotti lisää temppeleitä. Näköala kaupunkiin on paljon näyttävämpi päiväsaikaan. Paikalliset haarahaukat parveilevat saaren yllä ruuan toivossa. Näky Tyynelle valtamerelle on uskomaton. Menimme rantakalliolle seuraamaan alkavaa nousuvettä ja vastaan tuli myös paikallinen västäräkki ja haapanapari. Enoshiman jälkeen kävimme tutustumassa kuningaskalastajan Lampeen, joka sijaitsee Fuisavan kaupungissa. Illalla matkustimme Odavaran kaupunkiin,
ja lähdimme katsomaan paikallista nähtävyyttä Odavaran linnaa. Seuraavana päivänä vuorossa oli ensimmäinen vuorireitti nimeltä Jabitsu, joka tunnetaan erityisesti sen vaihtuvista kaistakoistaan 1 ja 2 kaistan välillä. Jo muutaman 100 metrin korkeudessa maisema laakson on huikea. Myös Japanin korkein vuori Fuji näyttäytyy komeasti. Noin kilometrin korkeudessa sijaitseva maisematorni asettaa maisemat uudelle tasolle. Näky laaksoon Hadanon kaupunkiin avautuu tornista paljon paremmin, niin kuin myös Fujille sekä Hakonen huipulle. Myös vanhempaa auto oli liikkeellä, kun paikalle pörisi Nissan Sunin pickup-malli. Päästömme vuorelta alas palasimme Hadanon kaupunkiin bussilla ja lähdimme junalla takaisin kohti Odavaraa. Illalla vuorossa oli tutustua Odavaran linnan ympäristöön sekä Tyynen valtameren rantaan. Linnan vallihaudassa uiskentelee karppeja, jotka tulevat sorsien tapaan kerjäämään ruokaa. Miyuki Beachillä nousuvesi oli parhaillaan nousemassa. Noin joka 7. aalto on suuri. Neljäntenä päivänä kohteena oli Hakonejärvi, Hakonen pyhäkkö sekä vuorelta lähtevän Nanamakarin vuorireitin alaskävely. Temppeliin johtavan portaikon varrelta löytyy pieni rukoilupaikka paremmille sisarussuhteille. Vanhemmat autot ovat vuoriteiden aatelia, kuten tämä ensimmäisen sukupolven Nissan Skyline GTR. Nanamakari kiertää ympärillä olevat vuoren huiput ja laskee lopulta laaksoon. Myös pyöräilijät ottavat ilon irti teistä sekä ylös että alas.
Mitä alemmaksi tie menee, sitä jyrkemmäksi mutkat muuttuvat. Serpenttiinimutkan osuus on vain 1,2 kilometriä pitkä, mutta nousu on noin 10% luokkaa, eli 10 metriä 100 metriä kohden. Kun tienvierus loppui, matka jatkui vanhaa tietä pitkin, jota pitkin pääsee Laaksossa sijaitsevaan kylään. Kylästä jatkoimme bussilla paikalliseen Sochi-temppelille, jonka yhteydessä on hautausmaa. 5. päivänä ohjelmassa oli Nagaan vuorireitti. Sunnuntaipäivä oli saanut paikalliset liikkeelle huviajon merkeissä. Vaikka Japanissa on muuten puhdasta, niin vuoren rinteitä koristavat roskat. Metsään on heitetty kaikenlaista, kengistä pesukoneisiin. Nousua riittää, mutta se ei ole samaa luokkaa kuin Nanamakarilla. Noin reitin puolivälissä vastaan tulee helmi, näköalapaikka Fujivuorelle. Etäisyys vuorelle tästä kohtaa on vain noin 24 kilometriä. Osa Nagaan mutkista on niin tiukkoja, että niistä varoitetaan liikennemerkein. Alas mennessä urheiluautojen määrä lisääntyi. Päivän päätteeksi matkasimme Odavarasta Gunman prefektuuriin Maebashiin. Tervetuloa Maebashiin. Kaupungin läpi virtaa joki nimeltä Tone, joka on Japanin toiseksi pisin joki ja noin 16 840 neliökilometrin valuma-alueeltaan Japanin suurin joki. Ohjelmana oli käydä lelu- ja automuseossa. Leluja ja autoja oli eri vuosikymmeniltä Japanin historiasta. Museon tärkein osasto on Innisol D-autoille varattu nurkkaus. Nurkkaa koristavat Toyota Corolla AE86 Sprinter Toreno ja Mazda RX-7 FD.
Myös toinen maailmansota on yhtenä museon teemoista. Leluvauvojen valmistusta pääsee myös seuraamaan. Illalla kiertelemme Maebashia. Matkan toiseksi viimeinen päivä toi Harunavuoren Harunajärvelle. Vaikka sää olikin hyvin sumuinen, se ei haitanut paikallisia tukkasotkia. Harunalta lähtee Akinan vuorireitti, jonka lähtöpiste sijaitsee 1170 metrin korkeudessa. Akinan reitti on pituudeltaan noin 7,5 kilometriä. Kilometrin korkeudessa kevät oli vasta alkamassa. Initial D-päähenkilö Takumi Fujiwaran legendaarinen AE-86 on saanut oman muraalinsa tien varteen. Otimme bussikyydin yhden pysäkin väliä, jotta kävelyä olisi vähemmän. Alemman pysäkin luona sijaitsee näköalapaikka sekä pieni puutarha. Vastaan tuli Suomestakin tuttu hömötiainen. Pienessä lammessa tapojen mukaan uiskenteli pari koikarppia ja paikalle pyyhälsi pari kirjotiaista. Kirsikkapuut olivat parhaassa kukassa. Myös turvakaiteista on tehty taiteellisia. Reitin alkupäässä sijaitsee Japanin maantieteellinen keskipiste. Siellä sijaitsee myös temppeli, johon päästäkseen on kiivettävä 365 porrasta. Huipulla odottaa näköalapaikka ja hautoja. Portaiden varrella on kiinalaisia horoskooppeja, kuten apina,
härkä, lohikäärme ja käärme. Saavuimme Tokioon saman päivän iltana ja kävimme Tokiotornin juurella sekä paikallisen temppelin pihalla. Viimeinen päivä vietettiin Tokiossa. Kävimme tutustumassa bensa-asemaan, jonka mallia on käytetty Initial D-sarjan Shibukawan bensa-asemaan. Bensa-asemalta menimme Meiji-temppelille, joka sijaitsee keskellä Tokiota. Temppeliin johtavassa puistossa esitellään eri sakeja sekä viinitynnyreitä. Temppelistä lähdimme kohti Tokiotornia. Matkalla kävimme katsomassa Japanin ja koko maailman kiireisintä Shibuyan risteystä. Risteyksen ylittää parhaimmillaan 3000 ihmistä samaan aikaan vain muutaman minuutin välein. Tokiotornissa menimme pääkannelle, joka sijaitsee 150 metrissä, ja näkymät olivat sen mukaiset. Rohkeimmat voivat astella lasilattian päälle, jonka alapuolella on 150 metrin pudotus. Pitihän se yksi tuoppikin ottaa, kun tornissa ollaan. Tornista lähdimme kohti Hanedan lentokenttää, josta lähtisi iltalento kohti kotia. Kulutimme ylimääräistä aikaa bongaamalla lentokoneita. Varhaisen aamun kuu näytti 13 kilometrin korkeudessa eksoottiselta. Japanin lämpö muuttui Suomen takatalveen. Welcome to Helsinki, ladies and gentlemen. We have landed at Helsinki-Vantaan Airport. Please remain seated with your safety belts fastened and the safety belt sign has been switched off. Also be careful when opening over lockers as items may fall out. We hope that you, in spite of our delayed arrival, have enjoyed this flight with us. On behalf of Finnair and OneWorld Alliance, I would like to thank you for flying with us today. I also hope to see you soon on board again.
Thank you, goodbye, and have a pleasant day.